Joo, kiitos Merja. Tosiaan mä puhun ihan lyhyesti valtioneuvoston hankesalkusta tällaisena järjestelmänä ja palveluna. Ja valitettavasti STM:n tämä hankesalkku vastaava ei tänään päässyt puhumaan. Hän olisi varmasti paras asiantuntija, mutta mä pyrin omalta osaltani hieman perehdyttämään tähän hankesalkkumaailmaan. Me ollaan ajateltu, että tässä syksyllä, nyt kun nämä alueelliset hankkeet pyörähtää käyntiin, niin meille tulee tällaisia, puhuttiin eilen Mira Koivusillan kanssa, että tulee tällaisia mun järjestämiä HB-hankekahveja, että siellä on sitten tarkoitus ikään kuin ihan konkreettisesti ja niin kuin ikään kuin kädestä pitää näyttää, että miten tämä hankesalkku oikein toimii, mutta tänään tarkoituksena on ihan tällainen lyhyt esittely, että mitä tämä oikein on, tämä hankesalkku. Eli tosiaan, mikä hankesalkku? Hankesalkku on Digi- ja väestötietoviraston, tuttavallisemmin DVV:n, tarjoama tällainen valtionhallinnon hallintapalvelu. Ja pointtina on, että valtion virkamiehet pystyy sitten saada tällaista näkyvyyttä näihin hankkeisiin yli näiden hallinnon alarajojen. Ja käytännössä nähdään, että mitä siellä hankkeissa tapahtuu, ja yritetään tätä kautta sitten niin kuin ainakin näiden valtionavustushankkeiden osalta tällaista niin kuin hallinnon ala siiloutumista ehkä taistella vastaan. Ja tosiaan sitten muille kuin valtion virkamiehille, niin tähän hankesalkkupalveluun annetaan sitten hanketietoja, ylläpitoa ja tilanneraportointia varten tällaisia hankekohtaisia oikeuksia. Eli käytännössä tässä meidän HB-hankekokonaisuudessa tämä tarkoittaa sitä, että jokaiselle alueelliselle hankkeelle luodaan tällainen alueellisen hankkeen hankesalkku, ikään kuin tili tai kokonaisuus, ja sitten alueellisen hankkeen työntekijöille annetaan sitten tällaiset oikeudet tänne hankesalkkuun, että sinne voidaan sitten käydä niin kuin tällaisia substanssipitoisia asioita lisäämässä raportointimielessä. Tuohon on pistetty vielä toi hankesalkun järjestelmän osoite. Voitte käydä sitä kokeilemassa sitten, kun me saadaan nämä meidän diat tuonne yhteistyötilaan ja saatte sinne pääsyn, mutta ette kuitenkaan vielä tuonne hankesalkkuun pääse, koska sinne pitää sitten STM:n lisätä sitten jokaiselle erikseen oikeudet. Mutta tuossa kuitenkin toi muistiksi toi nettisivu kuitenkin. Sitten ehkä vielä hieman niin kun tämän hankesalkun käytön tavoitteista ja niin kun ylipäätänsä niin kun hankesalkun hyödyistä. Et niin kun mä sanoin, niin pystytään sitten niin kun lähtökohtaisesti seuraamaan näitä hankkeiden ja niiden tavoitteiden etenemistä, ja nimenomaan tämä on niin kuin johtamisen tueksi osittain luotu tämä järjestelmä. Et siellä pystytään katsomaan, että miten nämä niin kuin hankkeet etenee, ja saadaan tällainen laajempi ja ehkä myöskin yhdenmukainen kokonaiskuva näistä eri hankkeista ja hankekokonaisuuksista siellä alueella. Ja tosiaan, koska tämä hankesalkku on rakenteistettu, niin sitä kautta saadaan myöskin sitten tähän raportointiin yhtenäiset tavat. Ja tosiaan, niin kun jos ajatellaan vaikkapa THL:n, STM:n kannalta, niin tavoitteiden toteutumisen seuranta helpottuu. Et voidaan katsoa, että voidaan vaikka huomata, että onko siellä niin kun alueella jotain tiettyjä ehkä ongelmia tai haasteita, ja sitten niihin pystytään katsomaan, että mikä siellä ehkä on se hankaluus, ja niitä sitten pystytään sitten ratkaisemaan yhdessä. Ja tosiaan sitten tämä kaikki hankkeisiin liittyvä tieto on paremmin valtion eri sidosryhmien saatavilla. Tämä siis tarkoittaa meillä THL:n hanketoimistoa,
STM:n vastuuvirkamiehiä sekä sitten avia. Sitten hieman näistä seurannan aloittamisen edellytyksistä ja tehtävistä. Ihan alkuun pitää sinne hankesalkkuun määrittää nämä hankkeet ja sitten niiden hierarkia. Käytännössä tässä meidän HB-hankekokonaisuudessa tämä hierarkia on aika selkeä. Et meillä on tämä ikään kuin valtakunnallinen HB-hankekokonaisuus ja sitten voidaan ajatella, että tällaisesti hierarkkisesti ehkä nämä alueelliset hankkeet on sitten tämän hankekokonaisuuden alla. Ja hankekokonaisuudesta pitää olla sitten tällainen hankesalkkuslangilla omistaja tai hankepäällikkö selvillä. Ja me sitten luodaan THL:ään tällainen oma niin kuin hankesalkku, ikään kuin salkku, ja meillä on sitten omat omistajat ja hankepäälliköt. Sitten sen lisäksi pitää myöskin jokaiseen tällaiseen alueelliseen salkkuun valita tällainen omistaja kautta hankepäällikkö, joka on sitten se pääasiallinen raportoija tässä hankesalkussa. Sen lisäksi pitää olla myöskin tällainen vararaportoija, että mikäli syystä tai toisesta tämä pääraportoija on estynyt. Ja tosiaan sitten kun nämä niin kuin hankkeet ovat selvillä, nythän me saatiin eilen tieto, että hankepäätökset on nyt virallisesti tehty ja tällä viikolla toivottavasti tosiaan postitetaan ne sinne alueillekin ja mekin saadaan ihan virallisesti tänne THL:n tieto näistä päätöksistä, niin me voidaan sitten luoda sinne hankesalkkujärjestelmään nämä eri hankkeet. Ja sitten kun tekin pääsette ikään kuin virallisesti alueella toimimaan, niin voitte sitten ilmoittaa nämä raportoijat ja vararaportoijat ja sitten nämä henkilöt lisätään sinne hankesalkkujärjestelmään ja sitten voitte siellä sitten alkaa täydentämään näitä hankekohtaisia informaatioita. Sitten kun tämä on tehty, niin me tietenkin alueiden kanssa määritellään nämä raportoinnin aikataulut ja määräajat. Ja kuten mä tuossa äsken sanoinkin, niin tosiaan me tässä alkuvaiheessa nyt varmaan ihan pyritään niin nopeasti kuin mahdollista, kun saadaan ne varsinaiset päätökset, niin kerätään teiltä alueelta projektipäälliköiden ja vararaportoijien nimet sekä yhteystiedot sekä sit mahdollisesti niin kuin katseluoikeutta tarvitsevien henkilöiden yhteystiedot, että saadaan ne syötettyä sinne järjestelmään. Ja tosiaan ainoa henkilö, joka tuonne hankesalkkuun pystyy näitä oikeuksia luomaan, on tämä STM:n hankesalkku vastaava, mutta me välitetään sitten nämä teidän tiedot sitten hänelle. Sitten ehkä hieman tästä hankesalkusta seurannan aikana. Me täältä THL:n päästä tarvittaessa aina muistutellaan, että milloin ne ikään kuin raportoinnin määräajat on tulossa. Sanotaan, että niin kuin tähän mennessä aina pitäisi siellä olla raporttia kasassa. Ja sitten myöskin THL:n taholla sitten tämä hankekokonaisuuden ylätason tilanneraportti pistetään eteenpäin. Sitten toki tarjotaan täältä THL:stä myös ihan sitä konkreettista niin kuin käytön tukea ihan käytännön tasolla tarvittaessa. Sitten ihan muutama sana tästä jatkosta hankesalkun osalta. Todennäköisesti sitten, kun saadaan nämä päätökset, niin lähetetään kysely teille alueelle siitä, että onko teillä mahdollisesti jo valmiina tällainen hankepäällikön nimi ja yhteystieto sekä ehkä tällaisen varahenkilön nimi, niin voidaan mahdollisimman nopeasti saada ne sinne järjestelmään sisään. Voi olla, että teillä ei ehkä vielä ole. Katsotaan sitten, että siinä vaiheessa, kun saatte nämä nimet selville, niin syötetään niitä sinne järjestelmään. Tosiaan tuossa alkuvaiheessa sanoinkin jo, että näissä
niin sanotuissa HB-kahvitilaisuuksissa on nyt alkusyksystä tarkoitus käydä tätä hankesalkkukokonaisuutta läpi hieman konkreettisemmin, että mitä sinne pitää laittaa mihinkin kohtaan ja myöskin näitä aikatauluja. Mutta niihin palataan tosiaan tarkemmin sitten näissä kahvitilaisuuksissa ja lähetetään teille näiden kahvitilaisuuksien kutsuja ja aikatauluja. Mutta sitten jatkossa, mikäli tästä hankesalkusta tulee jotain kysyttävää, niin muhun voi olla yhteydessä. Tuossa on tosiaan mulla on iiro.toikka@thl.fi sähköpostiosoite ja tuossa näkyy mun puhelinnumero. Pidemmittä puheitta mä voisin kiittää omasta puolestani ja tosiaan palataan konkreettisemmin tähän hankesalkkukokonaisuuteen sitten niiden kahvien muodossa. Siellä on ilmeisesti kommenttia tullut. Mene suoraan kommenttiin, jos sieltä sellainen on. Täällä on tullut Tiina-Maija Mattilalta kysymys, että jos ei tee 100-prosenttisesti työtä hankkeelle, tehdäänkö työajan seuranta vain projektille tehdystä työstä vai pitääkö siinä näkyä kaikki tehdyt tunnit kuukaudessa? Ja selvitys tehdystä työstä on varmaan oltava. Sitten tässä on useampi kysymys. Näkeekö Avin porukka nämä kysymykset tuolta chatista? Mä mietin, että onko helpompi, jos katsotte itse ja pystytte sitten omalta osaltanne näihin vastaamaan. Näkyy kyllä. Eli mä voin napata nyt vaikka tuon ensimmäisen kysymyksen ja vastata siihen. Kyllä, kaikki tunnit pitää näkyä. Että kyllä ne täytyy kaikki olla, sitä kautta pystytään sitten todentamaan myöhemminkin sitä, että se palkan osuus on laskettu oikein. Siellä pitää myöskin katsoa, että siellä näkyy sitten palkalliset poissaolot ja vapaatkin, eli tavallaan peilata siihen kokonaistyöaikaan. Aina täytyy vähän suhteuttaa, että pitää miettiä se kohtuullisuus ja tarkistaa välillä, että se menee oikein, että välillä on tullut vastaan maksatushakemuksissa sellaisia, joissa henkilön tuntipalkaksi on tullut sitten jotain 700 euroa tuntia ja kyseisellä nimekkeellä, niin se ei kuulostanut ihan todellisilta, että siinä oli käynyt virhe. Voisi olla toki ihan niin kuin, että tunteja on ilmoitettu liian vähän siihen yhteenvetolomakkeelle, mutta kannattaa olla sen kanssa huolellinen, mutta selvitys tehdystä työstä, se tulee enemmän sinne maksatushakemukseen liitettävään henkilöstökulujen yhteenvetolomakkeelle. Päiväkohtaisesti ei tarvitse selvittää sitä tehtyä hanketyötä, että mitä se on sisältänyt. Mutta jos mä taas ajattelen sitä jälkikäteisdokumentointia, niin siinä voisi miettiä jollakin tavalla niin, että sen työajan seurantalomakkeen yläosaan lyhyesti kuvaisi, että minkä tyylisiä ne mun siinä hankkeessa tekemät työtehtävät on, ja sitten sen voisi vaikka helposti siitä sit kopioida aina niille kuukausille ja ehkä muokata, jos tulee muutos, mutta tämä vastaus tähän. Entäs sitten toinen kysymys, näetkö sä Tuula, otatko sä vaikka sen? Joo, mä voin ottaa tämän, eli täällä kysytään, onko hankkeen aikana syntyneet kulut oltava kirjanpidossa hankkeen päättymispäivään mennessä vai riittääkö, jos on ennen viimeisen maksatushakemuksen lähettämistä? Eli mä nyt katsoisin, että kun jos näissä muistaakseni hankkeen lopussa 2021, niin sinne pitää olla niin kuin siellä 21 kirjanpidossa varsinaiset hankkeen toteuttamiseen liittyvät kustannukset. Eli käytännössähän niitä kirjataan vielä siellä alkuvuodessa ennen kuin tilinpäätös on päättynyt, mutta ne viedään sinne 21 kirjanpitoon. Et siellähän oli päätöksessä erikseen mainittu, mitä kustannuksia on hyväksyttäviä ja voi syntyä 1.1.–30. huhtikuuta 2022, niin tavallaan ne
hyväksyttävät kustannukset voi olla siellä sitten vielä niin kuin sen 22 puolella kirjanpidossa ja sitten ennen viimeisen maksatushakemuksen lähettämistä. Mutta ne varsinaiset hankkeen toteuttamiseen liittyvät kustannukset, niin ne pitää olla siellä sitten niin kuin vietynä sinne hankeaikaiseen kirjanpitoon, mutta käytännössähän niitä syntyy tai viedään, kirjataan siellä sitten alkuvuodessa, mutta näin. Sitten vastaatko Jaana lomista, niin mä puhun sitten tilintarkastuksesta. Vaikka, eli joo, hankkeelle kuuluu se osuus niin kuin lomapalkasta, lomarahoista, mitkä vastaa sitä hankkeessa työskenneltyä aikaa. Eli ne pitää sitten laskea ja mahdollisesti oikaista tilinpäätösvaiheessa. Tai katsosin myöskin, että sitten viimeistään hankkeen päättyessä, että kun teillä on todennäköisesti hanketyöntekijöitä, jotka siirtyy hanketehtäviin talon sisältä, niin ja sitten viimeistään siinä hankkeen päättyessä katsoo, että ne on mennyt oikein, ettei hankkeelle kohdistu liikaa myöskin näitä lomista aiheutuvia kustannuksia. Joo, sitten täällä on tosiaan kysymyksissä tilintarkastus, eli onko kaikkien osatoteuttajien tehtävä tilintarkastus omasta osuudestaan? Ja sitten, että tilintarkastusraportti, milloin sitä toimitetaan. Eli tilintarkastuksen osalta ministeriön juristi Kalle Tervo täsmensi tätä, kun sitä tuolla muiden hankkeiden osalta vastaavassa infotilaisuudessa vielä kysyttiin, niin todettiin niin, että hankkeen hallinnoija on vastuullinen tästä tilintarkastuksesta ja hankkeen hallinnoija taho valitsee tilintarkastajan, mutta tavallaan tämän tilintarkastajan pitää myös niiden osatoteuttajien osalta mainita jotain niitä hankkeen kustannuksista, eli siinä hallinnointisopimuksessa kannattaa sopia, että nämä osatoteuttajat ovat velvollisia toimittamaan sitten tilintarkastuksen osalta tarvittavassa määrin hallinnoijan valitsemalle tilintarkastajalle materiaalia niin, että hän pystyy sen oman lausuntonsa toimittamaan. Ja tosiaankin tämä tilintarkastajan lausunto niin toimitetaan vasta siinä loppuselvityksessä, että se ei liity siihen niin kuin maksatushakemuksiin, vaan vasta kun tehdään sen hankkeen päättymisen jälkeen se lopullinen selvitys hankkeen toteutumisesta. Sitten täällä oli vielä yksi kysymys. Hyväksytäänkö hankkeelle syntyviä kuluja nyt, vaikka virallista rahoituspäätöstä ei ole tullut? Elikkä nyt kun en ole niitä päätöksiä kaikilta osin nähnyt, mutta päätöksessähän ilmoitetaan se hankkeen hyväksytty toteutusaika, eli hankkeelle kuuluvia kustannuksia voi syntyä sinä aikana, joka siellä hankepäätöksessä on ilmoitettu, että on sen hankkeen toteuttamisaika. Ja se on todennäköisesti 1.9. eli jos tuo päätöspohja ei ole muuttunut siitä, mitä me ollaan nähty, niin 1.9. alkaen. Eli siinä mielessä kyllä, mutta sillä varauksella, että katsokaa. Kaikki innolla odotamme niitä päätöksiä, koska ne loppuviikolla saataisiin. Että siellä se sitten lukee,